AK-230 Nikolajev on Neuvostoliitossa valmistettu alusten lähi-ilmatorjuntaan kehitetty automaattinen konetykkijärjestelmä. Asejärjestelmä koostuu kahdesta miehittämättömästä 30 mm kaksoistykkitornista, analogista tutka- ja ammunnanhallintajärjestelmästä sekä manuaalisesta suuntainpylväästä. Myös Suomen merivoimat hankki näitä rottapyssyjä eri aluksille 60-70-luvun aikana. Kävimme Forum Marinumin museolaiva Keihässalmessa tutustumassa tähän kiinnostavaan asejärjestelmään. Video on tehty yhteistyössä Forum Marinumin kanssa. Neuvostoliiton laivasto aloitti mittavan uudistusohjelman 1950-luvun aikana. 1945–50 olivat keskittyneet vain määrälliseen toisen maailmansodan aikaisten menetysten korvaamiseen, mutta huomio vaihtui kotirannikon puolustamisessa globaalimmaksi. Jos halusivat kiistää Naton meriherruuden, niin punalaivasto tarvitsi isot määrät uuden aikakauden sotalaivoja ja aseita. Kehityshanke sisälsi kokonaisia uusia alusluokkia ja uudenlaisia asejärjestelmiä. Yksi tavoite oli yhtenäistää ja modernisoida alusten sekalaista lähi-ilmatorjuntaa. Päälinjaksi valittiin kaksiputkinen 30 mm automaattitykki, ja 1956 annettiin määräys suunnitella sen ympärille mahdollisimman kompakti asejärjestelmä. Muutaman kehityskierroksen jälkeen AK-230 sai lopullisen muotonsa. Valmistus alkoi 1959 ja 20 vuoden aikana niitä asennettiin sadoille erilaisille aluksille. Varsinainen ase on revolverisyötteinen 30 mm kaksoisilmatorjuntatykki. Tykkitorni on miehittämätön, eli ampuminen tapahtuu kauko-ohjatusti joko tutkalta tai suuntaispylväältä. 4-pykäläisen revolverisyötön ansiosta ase voi samaan aikaan laukaista, poistaa hylsyn ja syöttää uuden ammuksen pesään. Tykissä on kaksinkertainen jäähdytys. Ulkoinen jäähdytys kiertää nesteenä aseen vaipassa. Sisäinen jäähdytys suoritetaan puhaltamalla 55 grammaa jäähdytysnestettä putkiin laukauksien välillä. Lisäksi revolverirullaan puhalletaan typpeä palamattomien ruutikaasujen räjähtämisen estämiseksi. Tykkitornin molempiin aseisiin on 500 laukauksen vyölipas tornin jalustassa, eli 1000 laukausta per tykkitorni. Ammuttaessa hylsyt putoavat siististi jalustan sisään. Suomella oli käytössä panssari, sirpale ja valoammuksia. Aseen tehollinen kantama on noin 4 kilometriä. Yhden putken hetkellinen tulinopeus on yli 1000 laukausta minuutissa. Teoriassa se voi ampua koko ammusvyön taivaalle 30 sekunnissa, mutta kuumenemisen vuoksi ammuntaa täytyy tauottaa. 100 laukauksen sarja ja 15 sekunnin tauko, 100 laukauksen sarja ja 20 minuutin tauko. Sen jälkeen 100 laukausta 25 sekunnin purskeena 2 sekunnin välein ja aina välissä 20 minuutin tauko. Hätätilanteessa koko 500 laukauksen ammusvyön voi ampua 100 laukauksen sarjoina, joiden välissä on 15 sekunnin tauko. Pika-ammunta on turvallinen, mutta kuluttaa piipun loppuun. Ammusvyön täyttäminen ja syöttäminen aseelle on kohtuullisen työläs operaatio.
Ainakin Suomessa se tehtiin aina maissa, ei edes yritetty merellä. Ammusvyö täytetään laiturissa ja ammusmakkara kannetaan 100 laukoksen pätkissä aseelle, jossa yhdistetään yhdeksi 500 laukauksen vyöksi. Tulitoiminnassa on aitoa raakaa alkuvoimaa. Varsinkin ohjusmeneellä koko alus huojahteli rekylin voimasta. Asejärjestelmän silmiinpistävin osa on erikoisen näköinen tykkitorni. Omasta mielestä se näyttää Darth Vaderin kypärältä, jotkut väittävät sen muistuttavan Dalekia. Torni on käytännössä jousikuormitettu ja koteloitu paineastia, joka ottaa iskun vastaan, jos ammunnassaan menee jotakin pieleen. Suomessa sattui yksi vahinkotapaus. 1929 tuuliohjusveneen ilmaammunnoissa typen syöttölaitteessa oli vika, jonka vuoksi palamattomat ruutikaasut räjähtivät. Rakenne kesti pahimman iskun, mutta huoltoluukku repesi saranoiltaan. MR104 tulenjohtolaitteisto sisältää kaksitoimisen pulssitutkan, tulenjohdon hallintalaitteiston ja erillisen käsikäyttöisen tähtäinpylvään. MR104 on tarkoitettu maalien etsintään ja valitun maalin automaattiseen seurantaan. Lisäksi se laskee 30 millin konetykeille ampuma-arvot ja kauko-ohjaa ampumista. Toiminta perustuu täysin analogiatekniikkaan. Mikroprosessorien ja ohjelmistokoodin sijaan kaikki toiminnot on toteutettu elektromekaanisilla automaattisilla laskimilla. Ilmatorjuntakeskuksessa työskentelee 2 henkilöä, kummallakin on oma erillinen tutkaruutu. Tutka-alan erikoiskoulutettu opisto-upseeri johtaa Ilmatorjuntakeskuksen toimintaa, toimii asejärjestelmän pääkäyttäjänä ja suorittaa ammunnan tutkamenetelmällä. Apulaisena toimii tutkamittaaja, taistelukeskuskoulutuksen saanut matruusi. Tutkan lähettimessä on 2 magnetronia, joista molemmilla on 2 lähetystaajuutta. Magnetronia voi vuorotella tai käyttää yhtä aikaa, jolloin lähetysteho kaksinkertaistuu. Tutkahäirintää voi väistää vaihtamalla näiden 4 kanavan välillä joko automaattisesti tai ihan nappia painamalla. Joku kanavista ehkä läpäisee häirinnän tai sitten ei. Normaalisti tutkaa käytetään etsintätilassa. Tutka-antenni pyörii joko ympäri tai määrättyyn sektoriin. Tutkaupseeri seuraa kokonaiskuvaa. Tutkamittajan ruudulla näkyy, jos jollakin maalilla on korkeutta. Jos halutaan tarkempia maalitietoja, niin tutkaupseerin käskystä siirrytään joko leveään tai kapeaan sieppauskeilaan. Leveää sieppausta käytetään maalin korkeuskulman ja etäisyyden tarkentamiseen vaikeissa olosuhteissa tai jos seurannassa on useita vaihtoehtoisia maaleja. Kapeassa sieppauksessa antenni suunnataan tutkaupseerin valitsemaan maaliin. MR104 seuraa automaattisesti lukittua maalia ja tarkentaa sen koordinaatteja ennen automaattiseurantaan siirtymistä. Tarvittaessa tutkaupseeri ja tutkamittaja antavat ohjauspyörällä tarkennuksia. Seurantamoodissa tutka lukittuu suoraan valittuun kohteeseen ja MR104 laskee jatkuvasti maalin kulmakoordinaatteja ja kääntää tykkitorneja maalin lasketun ennakkopisteen suuntaan. Suuntaamisessa on huomioitu kantavirhe, eli tutkan ja tykkitornien tähtäyslinjat eivät ole keskenään identtiset. Ilmatorjuntatutkan vaatima kolmiulotteisuus, eli maalin korkeustietojen skannaus, tehdään etsinnässä ja leveässä sieppauksessa kennostokeilauksena. Lähettimen säteilijäkennostossa suuritaajuinen signaali ohjataan päällekkäisiin kennoihin yksi kerrallaan alhaalta ylöspäin.
Kapeassa sieppauksessa ja seurannassa käytetään pyörivällä heijastimella tehtävää ristikeilausta. Nuo tutkaruudut eivät ole kamalan suuria ja työpisteen ergonomia on nätisti sanottuna hieman puutteellista. Taistelukeskuksessa on paljon kojeita. Analogisessa laitteistossa jokaiselle huomioitavalle akselille ja vektorille on oma erillinen laskimensa. On oikeastaan vaikeaa hahmottaa, miten monimutkaisia laskutoimituksia MR104 suorittaa. Se vertaa jatkuvasti maalin liiketietoa oman aluksen liikkumiseen ja laskee molemmille tykeille erikseen koroa, suuntimaa ja ennakkoa. Se huomioi laskussa myös merenkäynnin vaikutuksen alukseen. Jostakin syystä ainakaan Suomessa käytetty MR104 ei sisältänyt liikkuvan maalin ilmaisinta, jonka tarkoitus on suodattaa tutkaruudulta saaret ja muut ei-liikkuvat kohteet. Tutkan käynnistäminen vie noin 5 minuuttia, koko järjestelmä 10 minuuttia. Hitain osa on hyrrävakain. Tutka voidaan pitää hiljaisessa valmiustilassa ja teho ohjata keinoantenniin, josta tehot saadaan nopeasti käännettyä antenniin. Jos ammutaan tutkamenetelmällä, niin tutkaupseeri laukaisee aseet polkimella. Komentosillalla olevaa suuntainta operoi tykkimatruusi tykkiupseerin alaisuudessa. Tuosta museolaivan suuntauslaitteesta puuttuu ilmatorjunta-aseelle tyypillinen hämähäkinverkkotähtäin, muuten se on ihan hyvässä kunnossa. Komentosillan suuntainpylväällä voidaan osoittaa maali tutkalle, jolloin sieppauskeila kohdennetaan haluttuun maaliin. Manuaalisessa ampumamenetelmässä aseiden laukaisu suoritetaan suuntauspylväältä. Tällöin MR104 laskee maalin sivu- ja korotiedot suuntaimen mukaan, mutta kantavirheen korjauksessa tarvittava etäisyystieto tulee aina tutkalta. Suomalainen kauppavaltuuskunta pääsi marraskuussa 1967 tutustumaan aseeseen ja seuraamaan sen koeammuntaa Odessassa. Valtuuskunta kirjasi raporttiin, että näytös meni hyvin ja asejärjestelmä vaikutti teknisesti pätevältä. AK-230 on tehokas ase. Automaatio on viety pitkälle, mutta kuitenkin tarkoituksenmukaisesti. Ase on käyttökelpoinen lähitorjuntaan, mutta soveltuu myös ohjustarjuntaan erityisesti suuren tulinopeutensa ansiosta. AK-230 soveltuvuus merivoimillemme on selviö, tällaisen aseen puute on ilmeinen. Ammunnan toissijainen ammuntatapa eli käsikäyttöinen suuntaalaite todettiin käteväksi. Se mahdollisti nopean tulenavauksen yllättävissä tilanteissa, etenkin saaristossa. Suomalaiset arvostivat AK-230 suhteellisen pientä kokoa ja mahdollisuutta upottaa tykkilavetti kaulaansa myöten kansarakenteen sisään, eli se mahtui myös merivoimien pienille aluksille. Suomeen Nikolaiveita hankittiin sekä pelkkinä aselavetteina että kokonaisena asejärjestelminä. Täällä se sai tyyppinimen 30 63 65 2 TLT, eli 30 mm, 63 pituuskaliberia, vuosimalli 65, kaksoistornilaivatykki. Ensitilaus tehtiin 1968 pelkkinä tykkitorneina ilman tulenjohtotutkaa. Ensimmäinen asettettiin 1970 koealuksena toimivalle ohjuslautta-iskulle ja seuraavana vuonna jälkiasennuksena molempiin Hämeenmaa-luokan saattajiin. Saattajien keulaan lisätty tykkitorni ei ilmeisesti miellyttänyt kaikkien esteettistä silmää ja ne saivat lempinimen Syylä.
Ensimmäinen hankintakierros sisälsi muutamia kauppateknisiä hankaluuksia, joita selviteltiin pitkään ja hartaasti myöhempinä vuosina. Yleensä Neuvostoliitto tapasi myydä sotilaskalustoa kokonaisuuksina. Suomalaisille tuli yllätyksenä, että AK-230-toimitus ei sisältänyt ainuttakaan vyöntäyttölaitetta eikä suuntauspylvästä. Suomalaiset reklamoivat puutteista, asehan on hyödytön ilman tähtäälaitetta. Neuvosto-osapuoli vetosi siihen, että Kolonka 1 suuntauspylväs ei varsinaisesti ole aseen, vaan tulenjohto-tutkalaitteiston osa. Lisähinnalla ovat toki sellaisia suomalaisille valmiita myymään. He myös lisäsivät painetta neuvotteluihin vihjaamalla, että hankintapäätökset olisi hyvä tehdä heti, koska Kolonka 1 valmistus on päättymässä 1969 jälkeen. Sen jälkeen tarjolla olisi vain varaosia ja ampumatarvikkeita. Minulla ei ole tiedossa, minkälaiseen sopuun kiista päätyi, mutta lopulta iskulle ja saattajille saatiin tarvittavat lisälaitteet. Seuraavat AK-230 tulivat valmiiksi asennettuna kokonaisena asejärjestelminä Tuima-luokan ohjusvälineiden mukana 1974. Niistä saadut käyttökokemukset olivat sen verran hyviä, että miinalaiva Keihässalmen elinkaaripäivityksessä 1980 siihen asennettiin samanlainen ilmatorjuntajärjestelmä. AK-230 asentamista selvitettiin myös muihin alusluokkiin, mutta ne eivät koskaan edenneet piirustuspöytää pidemmälle. Asetta pidettiin käyttökelpoisena, kunhan hyväksyttiin analogiajärjestelmän tekniset rajoitteet. Etenkin liikkuvan maalin ilmaisin olisi ollut tarpeen saariston sisällä toimittaessa. Ohjusvenelaivue esitti optisen TV-kameran lisäämistä ammunnanhallintajärjestelmään, mutta rahoitusta idealle ei herunut. Nikolajevit palvelet Suomessa alukstensa elinkaaren loppuun. Miinalaiva Keihässalmi museoitiin 1994 ja miinoittajiksi muutetut Tuima-luokan ohjusveneet poistettiin muonovahvuudesta 2000-luvun alussa. AK-230 on juuri niin hyvä kuin 50-luvun analogiatekniikkaan perustuva automaattinen asejärjestelmä voi olla. Se on selkeästi lähitorjunta-ase, toiminnot on nopeita ja yksinkertaisia. Joko maali tuhotaan heti tai peli on menetetty, toista yritystä ei tule. Sopivissa olosuhteissa erittäin tarkka ja 30 millin konetykki on osuessaan tehokas ase kaikkia lentäviä maaleja vastaan. Valmistaja on ainakin testiolosuhteessa kyennyt ampumaan alas jopa merimaaliohjuksia. Analogiset laitteet tekevät yhden asian kerrallaan hyvin, mutta ei mitään muuta. Yhdistetty etsintä- ja tulenjohtotutka toimii vain yhdessä moodissa kerrallaan ja kykenee tulittamaan vain yhtä maalia kerrallaan. Nykymaailmassa olisi tarvetta verkottautumiseen, mutta analogiatekniikassa datan siirtäminen on pullonkaula. Edes laivueen alukset eivät voi jakaa maalitietoja toisilleen. Automaattinen ammunnanhallintajärjestelmä vaatii huolellisuutta ja kohteen varmistamista. Tutkaoperaattorin on hyvä tietää, onko seurannassa oleva maali kohti syöksyvä lentokone, kallionluoto tai viereisen aluksen tutka-antenni. Tutkaupseerin ruudulta ei näe maalin korkeustietoja. Kaikki heijasteet merenpinnasta maksimikorkeuteen näyttävät samalta. Tutkamittaaja puolestaan ei näy maalin suuntimaa, vaan ainoastaan korkeuden ja etäisyyden sekä seurannassa suhteellisen sivukulman. Tuosta on hyvä huomata, että virheellinen maalitieto ei ole vain 50-luvun neuvostoteknologian ongelma. Virheitä on sattunut modernilla länsikalustollakin. Viimeisin tunnettu tapaus sattui 2024,
kun amerikkalainen ilmatorjuntaristeilijä ampui Punaisella merellä laskeutumassa olleen F-18 Super Hornetin alas. AK-230-sarjavalmistus oli oikeastaan vasta alkanut, kun sille alettiin kehittelemään jo seuraajaa. 1976 esitellyssä AK-630 on korjattu jotakin edeltäjänsä puutteita. Gatling-tyyppinen kiertävä putki mahdollisti pidemmät tuliryöpyt, tutkan havaintoetäisyys käytännössä tuplaantui ja siihen oli lisätty mahdollisuus seurata maalia optisesti TV-kameralla. Jos tällainen 50-luvun huippumoderni asejärjestelmä kiinnostaa, niin suosittelen lämpimästi museovierailua Turun Forum Marinumiin.